No niin, hyvät ystävät, on lauantai sunnuntai 31. päivä maaliskuuta vuonna 2019 ja on aika siirtyä kesäaikaan. Minä odotan sitä aivan hirveän suurella innolla, että siirtyisimme kesäaikaan. Ja nythän sen siirtymisen pitäisi jo tapahtua. Mutta kun mitään ei tapahdu, mitä tämä on? Eikö kesä tule? Tulisit nyt kesä jo. Voi että. Missä se kesä viipyy? Nyt äkkiä kesä tänne. Minä haluan kesän. Minä haluan kesän nyt. Eikö kesä voisi tulla? Tulee nyt kesä. Hei. Nyt on jo mennyt kohta minuutti mennyt ja ei vieläkään ole kesä. Ja kesä puuttuu. Elämästäni puuttuu kesään. Mitä tämä tämmönen on? Eihän tästä nyt tule yhtään mitään. Toinen minuutti alkaa eikä vieläkään tule kesää. Miten tämä on mahdollista? Kohta 2 minuuttia kulunut jo yli 3 ja pitäisi tulla kesä. Mulle on kerrottu, että no nythän se alkoi se kesä tulemaan. Kylläpä sitä piti odottaa. On se kyllä ihanaa, että se tuli vihdoin se kesä. Noin. Tämä on kyllä aivan loistava. Nyt, Nyt tuli kesä. No niin. Nyt me voimme lopettaa tämän videon kuvaamisen. Kiitoksia mielenkiinnosta ja nähdään sitten syksyllä.